Moikka. Moi. Kun sua kattoo, niin näyttää siltä, että sä oot jäämässä kotiin joihinkin muihin töihin kuin näihin lintotöihin tässä jonkun ajan päästä. Kyllä vaan. Eli me ollaan pantu jo rekrytointi auki tapahtumakoordinaattorille. Minkälaisiin työtehtäviin me etsitään ihmistä? No, tää on kyllä herkullinen paikka, että pääsee tavallaan aloittamaan kokonaista työkenttää aika alusta, että mäkään on vielä toistaiseksi tehnyt tätä kokopäiväisesti vielä päivääkään. Elikkä halutaan hakea vastaamaan ihmistä hintoon omista tapahtumista, isoista ja pienistä. Et esimerkiksi heti kesäkuussa on tulossa tämä Food Business Summit, iso semppatilaisuus, ja sitten on joka kuukausi Into Business Prekut. Sitten on vähän erilainen tapahtuma, tämä Nordic Business Live-striimaus, että siinä tosiaan videoiden avulla sitten striimataan tämä täältä Suomen Helsingistä järjestettävä tilaisuus, että hyvin laidasta laitaan on tapahtumia, niiden tuotantovastuuta, ja sitten toki avustaa myöskin muita intolaisia niin tapahtumien järjestämisessä. No, minkälainen tyyppi olisi paras hoitamaan tämmöistä? No, semmoinen, joka tarttuu helposti toimeen ja pystyy pitämään monia lankoja ja eri tapahtumien organisointia siinä samalla pöydän ääressä. Ja on semmoinen avoin ja idearikas, että tässä kyllä pääsee kehittelemään uutta. Ja tämä on hyvä työympäristö tuoda niitä uusia tuulia myöskin tullessaan. Ja tietysti markkinointi ja viestinnän osaaminen on aika tärkeässä roolissa näissä. Ja tähän paikalle pääsee istumaan. Kyllä. Jos koet, että oot tämä tyyppi, niin ei muuta kuin hakemusta sisään ja tähän jengiin mukaan. Tervetuloa.